Heippa hei! Nyt olisi Hobon kuukausiaukeaman täyttäminen. Ja tämä on helmikuulle. Helmikuuhan on jo aika lailla melkein puolivälissä. Ei nyt ihan, mutta siis tällä viikolla ylittyy se puoliväli tuossa perjantain kohdalla. Niin tonne Instaan mä laitoin sellaisen pollin, että haluatteko te, että mä kuvaan. Ja siellä ei ole tullut ainoatakaan nope-vastausta, joten tässä mä tätä kuvaan ja tää tulee julkiseksi heti vaan, kun mä saan tänne kuvattua. Toivottavasti jo, ei kuvattua, vaan eritoituu. Toivottavasti jo tämän päivän aikana. Nyt on siis maanantai, kun mä tätä kuvaan. Tää kitti on Style Planner -kaupasta. Mä oon seurannut häntä jo tosi kauan tuolla Instassa. Ja sitten joku aika sitten silloin, kun mä tän Hobon sain. Mulla on muuten ystävänpäiväkynnet. Niissä on glitteriä. Tuolla Instassa kysyin ihmisiltä, että hei, olisiko teillä jotain niin kuin halpoja ja kivoja, edullisia, nopeasti toimittavia Hobo-kauppoja. Ja sieltä sitten eräs Pia Plans laittoi tämän. Ja sit mä olin vaan, että no hei, mä oon seurannut tätä ihan sikakauan. Siis todennäköisesti tämän Pian takia, koska sillä on tosi ihania juttuja aina sen Hobossa ja kaikessa. Niin hän sitten siitä, että hei, et toimittaa oikeasti postimerkillä. Ja mä olin vaan, että hei, apua, että toi on tosi niinku. Ja mä kävin tsekkaa. Ja mä sitten muutaman testin tilasin. Ja nää tuli, muutaman kitin tilasin. Ja nää tuli tänään. Ja mä oon ihan mega innoissani. Tää on sitä semmoista OG premium mattaa, että jos te olette ollut tosi kauan planner-piireissä, niin se on semmoista, semmoista niinku samettisen sileetä, semmoista, siis tää on niin järkyttävän ihana. Mä voisin vaan hangata tätä niin kauan, että näistä lähtee foilit irti. Tässä on holokultafoili käsittääkseni, tai sitten tää on vaan kulta, mutta se näyttää vaan hololta. Mä en osaa nyt päättää, tää on ehkä vaan kulta. Ehkä tää on holo, mä en tiedä. Mut siis ihan sikapitkä intro, koska mä en pysty lopettamaan, koska tää kitti on niin sulonen ja tää on niin pieni, että tässä ei ole, niin kuin, tässä ei oikeasti voi olla mitään ekstraa. Mä en ole ikinä käyttänyt Hobon näitä kuukausikittejä, niin mä nyt nopeasti kerron. Tässä on toi tommonen pitkä suikale, joka mä oletan, että se menee tähän, koska ei ole mitään muuta pitkää. Sitten siellä on päiväpeitto, siellä pystyy, nämä on pilkottu sillä tavalla, että sä pystyt tekemään maanantai tai sunnuntai alkuisen tämän. Sitten on kaksi tuommoista suikaletta, mulla ei mitään hajua, mihin ne menee, täytyy vähän tutkia. Ja sitten on kaksi ohuempaa. Sitten on näitä bokseja, mitä voi laittaa tonne päivien kohdalle. Ja sitten siellä on muutama deko. Ja sitten siinä tuli mukana tällainen. Mä en edes tiennyt, että siinä tulee tämmönen mukana. Ja mä olin vaan silleen, että aah, ihan kiva ylläri. Siellä on numerot. Siellä on Payday, Valentine's Day, President's Day ja Groundhog Day, joita mä en siis juhlista. Ja sitten siellä on muutama pikku ikonia. Siis nämä on niin järkyttävän pieni nämä kaikki hobotarrat, että mulla on aina vähän semmoista vaikeaa ehkä ihan siis kyetä ymmärtämään. Mä en näytä tätä nyt oikein päin, mutta siis tää on tämmönen Simply Killerin muistilappu. Täällä on kaikki, mitkä on jo tällä hetkellä tiedossa. Nyt tosiaan mä en näytä niitä teille. Näissä kuukausinäkymissä on sama homma kuin tossa viikkonäkymiset, niitä tekstejä mä en näytä teille ja mä oon tästä, en nyt hirveän pahoillani, mutta silleen vähän pahoillani, koska te ette sit saa nähdä niitä, mikä tietenkin aina on vähän kurjaa. Mä tiedän, että se on ehkä, voisit sen nyt tarkoittaa noin, vähän ehkä kivempi sitten nähdä niitä asioita. Joo, se menee ihan tonne. Mä voisin vähän vetää wide outia sillä, että se ei mene tän mustan laatikon yli yhtään, mutta et vähän tosta. Niin, no, mä sanoin, että se ei mene mustan laatikon yli, ja mitä se tekee? Menee se mustan laatikon yli. Tää on tosi henkilökohtainen tää kuukausiaukema. Hei, onks mä näyttänyt tätä teille? Jos ei, niin nyt siinä on. Okei, laitetaan tää suikale nyt tähän. Mä yritän silleen sutja kaasti. Mut sit siinä näytti viikkoon. No vaikka toi on tyhmää. En mä nyt muista mikä viikko on. Se näkyy tuolla viikkoaukeamissa. Okei. Okay. Alright. Se näyttää se. No vaikka se on ihana. Teettäis näistä kokonaan. Mutta näyttäis näin. Noin. Okei. Okay. Joo. Ja sitten oli nää
päiväjutut täältä. Mä vähän, täytyy nyt vähän katsoa, että miten mä noitten pylpyröitten kanssa nyt toimin, kun jos mä nyt, siis kiva äässä, jos mä nyt rupean niiden kanssa tappelemaan, niin sit voi vähän, melkein ehkä pitäisi vetää whiteoutilla, ehkä mä vedän. Mä en uskalla irrottaa tätä, koska jos tosiaan, ja nyt kun mä sanon näin, niin totta kai mä nyt yritän tietenkin, mutta jos mä nyt muistan oikein, en muista. Okei. Noin, okei. Lähti se irti. Tää paperi on aika anteeksi antavaa. Niin kuin tiettyyn pisteeseen asti. Okei, laitetaan uudestaan. Niin ei näy noita alatekstejä. Siellä oli jotain kirjaimia, mä en tiedä mitä kirjaimia ne on. Noin, ja sitten näin, ja sitten jos mun ääni kuulostaa oudolta, niin koittakaa kestää sen kanssa. Meillä oli hyvin, hyvin vaikea iltapäivä tossa ton mun kolmannen pojan kanssa. Ja mä en edes vetänyt vaidaatin näitä. Uusi yritys, katsotaan lähteeksi. Okei. Mun olisi tarkoitus näitten kuukausi aukeamin kanssa päästä tosi tosi pitkälle eteenpäin. Tää on nyt ensimmäistä kertaa vuoden 2018 alun vai 2017, joku kuitenkin, niin tää on ensimmäinen kerta kun mulla on funktionaalinen kuukausi. Tämmönen kitti, kuukausi leiska, joo, kuukausi aukeama paperisena. Tähän asti mä oon vaan aina miehelle sanonut, että jos on ollut jotain tärkeää, että laittaa sen kalenteriinsa ylös, että mulle ne on sitten jossakin kohtaa minun viikkonäkemissäni. Niin tää on vähän hassua ja kummallista mulle, mutta mä yritän tästä päästä. Noin, okei, siellä on nyt, toi meni ihan sikakauan, toi oli ihan sikavaikeet. Niin, sitten täällä on näitä. Ja nyt kun mä katson tätä, niin se näyttäisi, että nämä menisi niinku tänne. Mikä ei, se ei kyllä musta tunnu kauhean hyvältä, että jos ne menee niinku. Sitten mä en pysty kirjoittamaan tähän asioita. Musta olisi kiva, jos tää kansi pysyisi alhaalla. Mä en edes ole vaihtanut vielä tätä kirjamerkkiä täältä tänne helmikuulle. Mä oon elänyt tuolla mun muistilavulla. Okei. Niin mä mietin, että mikä, niinku, mikä näitten funktio on. Että kun, jos mä laitan ne tähän, niin ne ei täytä tätä koko tilaa. Mutta sitten taas tää näyttäisi siltä, että se olisi niinku just tehty tähän. Tähän tota. Mutta eihän mä nyt halua sitä. Ehkä mä sitten teen niin, että mä laitan tähän, koska tätä mä en. Hetki, mä tsekkaan. Joo, en. Mä koristelin sen. Mä voin näyttää näin. Noin. Mä koristelin sen vasiteipillä vaan. Okei. Niin ehkä mä teen sit niin. Joo. Nää nää decisions. Vaikeita. Niin jos mä laitankin tän tänne alemmas. Mä tykkään, että paksumpi on alempana kuin ohut. Noin. Ja sitten jos mä laitan tän toisen suikaleen tohon päälle. Ja mä käytänkin sitten noin suikaleet, mitkä on vähän isompia, niin mä käytänkin sit niitä tonne tota. Noin. Siellä on. Käytänkin niitä jonnekin tänne. Tää on vähän just kun mä en oo käyttänyt tämmöstä kittiä, mutta siis ystävänpäivä, hei. Se merkataan ehdottomasti. Mähän, jos ootte kattonut sen mun ihka-ekan hobo-video, mikä tuli edellisviikolla. Noloo. Mulla kävi niin, että mä olin niin innoissani siitä kitistä. Siis niin innoissani. Ja sit mä rupesin kuvaa sitä. Ja sit kun mä olin kuvannut sen, ja mä rupesin täyttää niitä päivämääriä siihen. Ja mä tajusin, että tää on ystävänpäiväviikko. Ja että niinku mulla on ystävänpäiväviikolle hoboon kitti, että joko mä käytän siihen sitä mun ite printtaamaa, tai sitten, että jos tää Style Planneri
tilaus kerkeä tulla tarpeeksi ajoissa, niin siinä tuli mukana tosi sepä. Mä voin käyttää sitä kyllä, älkää huoliko, se on tulossa pian. Et mä käytän sitä siihen, niin kuin ystävänpäivän viikkoa, että se olisi sitten sepä. Ja mä täysin siis, kun mä täytin sitä siinä videolla ja höpöttelin, että joo, ei tässä viikossa mitään, tää on vaan tämmönen viikko ja bla bla bla. Ja sitten tosiaan video ulkopuolella mä tajusin, että ei saa, kyllä tää on ystävänpäivän viikko ja mun oli tarkoitus käyttää tähän joku ystävänpäiväkitti. Mulla ei niin ehkä tän homon kanssa ole silleen väliä, että onko se teema mikä. Mut olisihan se nyt ollut ehkä kiva sit laittaa joku semmonen, mut en laittanut, niin siinä on se Lala ja Puun kitti ja siis sehän on ihana se kitti. Älkää nyt käsittekö väärin. Mulla ei ole toi ystävänpäiväteemainen. Eli joko mulla on vähän semmonen ystävänpäiväteemainen viikko sitten meidän talvilomaviikko. Tai sitten mä teen vielä sillä Lala ja Puun kitti, koska mulla on siitä tarjoa vielä yhteen viikkoon. Se oli niin runsas se kitti. Ja mä en siis todellakaan valita siitä, että se on runsas. Niin. Joo. Tällaista tää on tää. Mun aivotoiminta, se välillä on tosi jees ja välillä se on ihan niinku, että ei tässä. Mut joo. Mm. Ja syy, miksi mä nyt kuvaan tätä tänään sitten, että video on se, että mulla oli pakko päästä tekemään jotain semmoista, mistä mulle tulee rentoutunut ja hyvä olo. Meillä ei siis, mä nyt en ihan hirveästi varmaan aio kyllä näistä videoilla kertoa tai mitään semmoista, mutta en oo niinku toistaiseksi ainakaan menossa kauhean yksityiskohtaisiin juttuihin, mutta meillä on ton meidän numero kolmosen kanssa ihan hemmetin vaikeeta. Siis niin vaikeeta, että ei niinku tiedä miten päin tässä pitäisi olla. Ja koulusta tulee koko aika viestiä ja se vetää mun mielen tosi matalaksi ja tää opettaja koko aika niissä viesteissä mainitsee, että olisi kiva, jos keskustelisitte lapsenne kanssa kotona. Niin kuin, että mitä sä luulet, että me tehdään tämän lapsen kanssa ihan oikeasti? Mitä sä luulet, että me vaan annetaan sen hyppiä silmille ja tehdä mitä huvittaa ja antaa olla pomo tuon meidän 8V? Niin kuin ihan oikeasti. Me käytetään niin paljon meidän vanhempien resursseja siihen, että me saadaan tuosta lapsesta hyvä tyyppi. Semmoinen tyyppi, joka ei oikeasti hypi koko aika aikuisten silmille. Mitä niinku, miten joku opettaja kehtaa sanoa noin? Mä oon sille sanonut siitä niin monta kertaa, että hei, niinku ihan oikeasti, että me yritetään, me tehdään parhaamme tämän, niinku, että toi lapsi osaisi olla siellä koulussa. Niin sit sieltä tulee, että olisi kiva, jos keskustelisitte kotona. Mitä luulet, että tehdään täällä niinku oikeasti? Täällä on rivi-ihmisiä tappelemassa ja keskustelemassa ja itkemässä milloin mistäkin asiasta. Ja yritetään kovasti jankuttaa tuolle meidän lapselle, että hei, muista käytöstavat ja muista mitä sun pitää tehdä, kun opettaja sanoo. Ja muista se ja muista tää, mut tää on vaan niin kovapäinen toi. Mulle sanottiin, että kaksoslapset on helppoja, mutta ei mun kaksoslapset ole. No toi kesän alussa syntyneet lapset kyllä semmosia tyyppejä, että hyhyh. Mutta siis tää mun poika on ihana silloin vaan, kun se ei satu olemaan sillä sen semmosella kamalalla tuulella. Mut että niinku, kyllä mä nyt tiedostan, että se on turhauttavaa. Tääkin on 26 oppilaan luokka, mutta se, että sanotaan vanhemmille, että voisitteko te keskustella sun lapsen kanssa? Että kyllä me koko aika keskustellaan. Mä laitan nää tänne, niin sit kato, kun nää ei oo tuolla. Tai kato. Niin tota, joo. Tää on nyt vetänyt mun mielen matalaksi, niin mä, sen takia mä kuvaan ja mä puhun en mistään. mistään semmosesta tärkeästä. Mutta nyt mennään. Okei. Okay. Mä en oikein tiedä, mitä mä tekisin näitä. Että ehkä mun pitäisi ottaa täältä lopusta niinku täyttämään näitä juttuja, kun mä en oikein tiedä. Että miten mä sitten välttis merkkaisin, onko niillä nyt niin hirveästi merkitystä noilla tota asioilla, mitkä on jo eletty. Mä oikein tiiä. Mut mä nyt haluan ainakin laittaa tän tällaisen tämmönen. Noin, siellä lukee so cute.
Meillä olisi tarkoitus tosiaan tuolla tehdä kivoja asioita. Voisin ehkä laittaa, tai no en mä. Ehkä mä etin sitten jossain vaiheessa videon ulkopuolella jotain semmoista pasiteippiä, mikä sopii tähän. En tiedä, onko mulla mitään semmoista. Mutta jotain, että sit mä voin täyttää tämän, koska mä en tajunnut täyttää sitä aikaisemmin. Mutta täällä on näitä payday-tarroja. Mä en siis... Silloin kun mä aloitin planneroinnin, niin mähän käytin näitä payday-tarroja tosi paljon, koska mä merkkasin just kaikki tommoset Sitten kun mä lopetin ton kuukausi aukeaman ja sit kun mä rupesin muokkaamaan tota mun planerointityyliä, sehän on muuttunut ihan sikana tässä melkein 5 vuodessa. Kohta on oikeasti muuten se vuosipäivä, kun mä äkkäsin plannerit. Mä äkkäsin plannerit sillain, että se oli ennen kuin me lähdettiin Israeliin. Noin. Toi ei edes ole payday, toi on S-bonus. Kuka muu träkkää niitä, kun tulee? Minä. Niin. On tää tämmönen, mun ei tarvitse kirjoittaa. Toi on ihana toi käsiala tuolla tytöllä, joka tekee näitä tarroja. Niin. Me oltiin siis Israelissa heinäkuu 2015. Me oltiin 3 viikkoa siellä, muistaakseni. Joo. Kyllä me oltiin 3 viikkoa. Niin, mä äkkäsin plannerit joskus siinä keväällä sitten huhti toukokuussa, ja mä tilasin sit mun plannerin mun miehen siskolla, koska silloin tää yksi kauppa, mistä mä sen tilasin, mä en muista sen nimeä, ei toimittanut Suomeen, mut ilmeisesti nyt se toimittaa. Okei. Okay. Mä tarviin kyllä jotain ohutta teippiä, mikäköhän tohon sopisi. Ehkä mä haluan vaan tommosta vaaleanpunaista kulta tämmöstä, koska meillä tosiaan meillä on talviloma täällä. Niin. Joo. Joo. Okei. Okay. Niin mä laitan tän, koska mä haluan merkkaa tuonne, että meillä on talviloma. Niin mä löysin plannerit silloin 2015 keväällä. Mä en muista sitä ihan tarkkaa aikaa. Mä en edes, se oli niin jotenkin random, kun mä löysin. Ne jotenkin Instassa rupes pomppimaan mun tilille sillä lailla, että hei, kato mikä tää tyyli on. Ja mä rupesin sit muutamia sit kauppoja. Tommosia. Ja sit mä yritin etsiä suomalaisia niinku planneriryhmiä Facebookista, koska mä näin, että niitä ulkolaisia oli jotain, mutta en mä löytänyt mitään. Ja sit mä tilasin mun plannerin. Mä tilasin, mun mies tosiaan se asuu Briteissä. Brexit. Noin, siinä on talviloma. Ja mä haluan laittaa siihen sinisen tämmösen, mä saan merkattua sitten. Niin, mä tilasin sen sinne hänen luokseen ja sitten hän tuli Israeliin sitten, oltiin siellä sillä, että siellä oli mun miehen molemmat siskot ja äiti ja sitten tietenkin, no se toinen siska asuu siellä Israelissa, joten hän oli tietenkin siellä, mutta niin kuin, että oltiin silleen, että oli meidän puoli ja sitten oli mun miehen siskon molemmat puolet siellä ja mun miehen äiti oli siellä ja kaikki niin kuin, mikä oli tosi tosi kiva, niin hetki, mun täytyy katsoa, että mitä tos on. Tossa ei oikein oo mitään. Tuolla on, niin tosiaan, toi. Mitenkään mä saan tohon johon nyt kirjoittaa sitä sitten. Okei, okay. Meillä on siis lapsilla koulussa joku Valentine's-juttu siellä, että pitää laittaa jotain punaista tai pinkkiä tai vaaleanpunaista päälle. 12. päivä. Se ei ole vielä mennyt, vaan se on vasta tulossa. Olisi yksi juttu. Ja ehkä mä itse asiassa laitan sen tähän, koska sit siinä on se toinen juttu, mikä mun pitää muistaa, mikä on ehkä tärkeämpi. Tämä nyt varmasti muistan sen teemme ja ongelma. Ja sit mulla on vielä yksi täällä. Täällä. Mut mä en oikein tiedä, että pitäisikö mun sit vaan laittaa tuohon talvilomalle, koska meillä varmasti sitten talvilomalla kumminkin on jotain. Niin mä laitan sen tohon, sillä ei ole mitään väliä. Noin. Sitten täällä on vielä tällainen tarra, mutta sen mä ehkä laitan tonne jos vaikka tälle puolelle. Jos mä otan sen vaikka tohon noin, niin se on vaan ihan dekona siinä. Ja sit mulla on vielä mulla on täällä tämmönen kirjakuori. Mä olin kertomassa jotain, mä unohdin mikä se oli. Mä en enää muista mikä se oli. Se oli jotain.
Mä en muista. En. En. Se hävisi, joten tuskin se oli mitään kauhean tärkeetä. Mitäköhän... No itse asiassa mä voisin... No enkä vois. Tossa. Tuolla on tommonen synttärikakku. Mä saan merkattua sillä. Meillä oli tosiaan silloin ensimmäinen helmikuuta. Meillä oli ton mun keskimmäisen pojan synttärit. Mut siis, missä vaiheessa kohan se tulee se... Simply Gilded. Ehkä mä laitan sen tähän näin, jos mä voin kirjoittaa siihen, että se on tulos. Mulla on tosiaan Simply Gilded tulos tilaus. Pian, koska... Okei, miksi tässä on oikeasti näin paljon näitä asioita muistettavana tässä? Meillä on niinku kahden eri lapsen koulujuttuja tässä. Miksi ne on kaikki samana päivänä? Mä en ymmärrä tätä. En ymmärrä. En ymmärrä. Okei. Joo. Tuolla... Mun mies sanoi, että se on niinku tona päivänä, mutta eihän se nyt oo. Se sanoi, että meillä olisi hammaslääkäri. Koska se, eihän se voi olla lauantaina. Tuohan lauantai. No on. Eihän se nyt voi olla silloin. Okei. Okei, mä yritän nyt jotenkin skarpata. Niin tosiaan mun täytyy leipoa kakkuu tona päivänä. Ehkä mä merkkaan sen sitten tämmöisellä tota... Itse asiassa mä voisin tehdä sen torstaina, niin sitten perjantaina mä vaan täytän sen. Joo. Niin mä saan käytettyä tästä tosi paljon näitä. Tuolla olisi toi yksi hammaslääkäri tarra, että mä saisin käytettyä sen tolle. Se oli aprillipäivänä. No ei se edes ole tässä kuussa. What the hell? Okei. Okei, älkää tosta välittäkö. Täällä olisi lentokone. Mun täytyy merkkaa tää. Mä merkkaan ystävän lähes reissuun. Olis tossa kyllä ollut autokin. No ehkä mä laitan ton auton tänne. Noin. Okei. Joo. Mun täytyy vielä katsoa nää loput. Tarrat, että miten mä laitan ne, kun tos nyt ei ihan hirveästi oo. Mä oon vähän taaksepäin, niin te näette. Noin, tässä on nyt koko aukeama. Ja tähän on ihan ältsin säpä. Tähän mä kirjoitan ne asiat, mitkä pitää vielä niinku... No semmosia tyhmiä muista soittaa hammaslääkäri aika lapselle X tai just tommosia. Tai muista soittaa nappulan jotain tyhmiä. Mä näytän teille vähän lähempää, niin te näette. Tää on siis ihan ältsin säpä, mutta siis tän enempää... Te ette ikinä koskaan tuu näkemään mun kuukausi aukeamista. Nämä on semmosia asioita, mitä mä tänne laitan, mitkä ei kuulu niinku edes mun miehelle, ettei senkään tarvitse sinne katella. Tän verran multa nyt jäi tästä kitistä. Katsotaan, jos mä... Hetki. Noin. Kauheen kirkkaalla toi mun asetus. Niin nää tarrat nyt jäi tosta jäljelle. Ja tää on nyt tyhjä, tää markki. Siis... Tää oli ihan täydellisen kokoinen tämmönen pikkunen minikitti. Tää ei edes maksanut paljon, tai joku $2 tai jotain. Niin mä saan vähän jotain ekstra kivaa tähän kuukausi aukeamaan. Mä toivon, että se toinen, mulla on 2 kuukausi aukeamakittiä tulossa. Tai no, tää toinen nyt tuli, mutta siis tilasin 2 eri kaupoista. Niin mä toivon, että olisi tulossa nyt pian. Niin mä pääsisin sit koristelemaan ton toisen. Ja mä toivon, että te tykkäätte näistä tämmöisistä. Tää on niin täysin random höpötystä tämmöiset videot. Ja niin kuin näkyy, multa saattaa kadata ajatus ihan kokonaan, koska äiti aivot. Mutta siis kiva, kun olitte seurana. Ja tää ainakin piristi mua, mun mieltäni, tämä ihana aukeama. Niin ehkä se piristi myös teitäkin. Ja hei, ystävänpäiväkynnet. Okei, me nähdään taas seuraavalla videolla, mikä ikinä se onkaan. Ja... Mä toivotan teille ihanaa ystävänpäiväviikkoa. Heippa!